Shalom uvraha, hyvät tämän YouTuben seuraajat. Ollaan täällä Humppilan seurakuntasalissa ja täällä on muitakin ihmisiä kuin te siellä ruudun ääressä. Ystävät, niin viimeaikaiset asiat, jotka varmasti meitä kaikkia koskettaa, niin on koskettanut suomalaisia aika korkeassa määrin. Eli joulukuussa 15% suomalaisista koki Venäjän jonkinlaiseksi sotilaalliseksi uhaksi, niin nyt niitä oli 74%, kun vasta tehtiin kysely. Ja 47% suomalaisista kokee Venäjän Euroopan ja Suomen konkreettiseksi uhaksi, että Venäjä voi hyökätä Suomen kimppuun. Nämä on ennennäkemättömiä lukuja ja varmasti ne puhuttelee montaakin suomalaista ja saa etsimään näihin kysymyksiin vastauksia, miten, mistä löytyy turva hädän hetkellä. Me tiedämme myöskin, että tämän Yhdysvaltain tiedustelujohtaja ilmoitti, että he arvioivat, että 2-4 vuorokauden sisällä Putin aloittaa jonkun hirvittävän iskun Kiovaan tai jotain valtavaa hänen on pakko tehdä, koska hän on hermostunut nyt tästä päätöksestä, joka on ilmeisesti nyt jo, ainakin jos ei ole tehty, niin tullaan tekemään, ainakin on luvattu tämän vuorokauden aikana, eli öljyä ei osteta enää sitten Venäjältä eikä kaasua. Sehän ei heti tunnu, mutta tähän mennessä siis on valtava hyöty ollut Venäjälle siitä, että hinnat ovat nousseet ja he ovat pystyneet rahoittamaan tätä operaatiota. Mutta nyt ilmeisesti ainakin lännessä nämä hanat pannaan kiinni. Tämä tietysti tarkoittaa sitä, että lähiaikoina tosin on hidastuneet, on haettu korvaavaa. Tietysti tämä liuskekivihomma on Yhdysvalloissa. Nyt kun se on kannattavaa, niin sieltä saadaan öljyä. Ja toinen ollaan sitten harkitsemassa Iranin kanssa, että sieltä voisi saada sitten sitä öljyä. Mutta oletettavaa on, että öljy ja kaasun hinnat tulevat nousemaan aika hurjasti tässä lähiaikoina. Ja niin tämän Yhdysvaltain tiedustelupalvelun johtaja epäilee, että tällä ei ole merkitystä Putinille muuta kuin, että hän komentaa, että tulta joukot, hän pyrkii saamaan niin paljon vahinkoa ja ahdinkoa kuin suinkin. Hänen kai ideansa on se, että aivan niin kuin siellä Syyriassa ja muualla, missä he ovat kokeilleet näitä, niin he yrittävät nämä suuret kaupungit niin pian kuin suinkin tuhota raunioihin ja aiheuttaa niin paljon siviilitappioita kuin suinkin mahdollista. Koska se ajatus on sitten, että kun siviiliä kuolee, niin tämä Ukrainan sitten hallinto joutuu heidän kanssaan antamaan periksi tai neuvottelemaan. Edelleenkin tällä hetkellä kaikki asiantuntijat on sitä mieltä, että tätä ei voi sotilaallisesti ratkaista kuin korkeintaan ydinaseen. Mutta muuten ei Venäjän joukot tule riittämään. Ukrainassa on siis 900 000 miehen reservi ja nämä reservi on nyt sitten liikekannallepano suoritettu. Siellä oli siis jo sotilaita, jotka siellä taisteli Itä-Ukrainassa, mutta nyt sitten on vielä tämmöinen joukko käytettävissä. Jos tällä reservillä ja näillä ukrainalaisilla vaan olisi aseita, niin te ymmärrätte, kuka siellä olisi niskan päällä. Ei millään 200 000 venäläistä pärjäisi semmoiseen määrään ihmisiä, sotilaita, kun heillä on vielä kotikenttä etu ja siellä siviilit pistää parastaan. Olette varmaan nähnyt kuvia, kun venäläinen tankki ajaa tämmöisen kerrostalon ohi ja joka parvekkeelta ihmiset heittää Molotovin koktailia sen tankin päälle. Ne tankit on luotu kestämään aikamoisia juttuja, mutta se häiritsee niitä. Siinä on se idea, että se häiritään sitä tankin toimintoja niin, että sitten voidaan iskeä näillä aseilla. Ja nämä aseet on kyllä, niin kauan kuin niitä riittää, niin ne on kyllä aika hienoja siinä mielessä, että ne tekee siis semmoisen kaaren ja lämpöohjautuvana tai jollakin muulla tekniikalla, niin ne osuu panssarin kaikkein heikoin panssaroituun osaan siinä tankissa. Ja arvioitu, että noin 300 venäläistä tankkia on ja tuhansia
muita ajoneuvoja, panssaroituja muita ajoneuvoja ovat jo Ukrainan sotilaat tuhonneet. Mutta tilanne on sitten kuitenkin se, että ainakin asiantuntijat arvioivat, että ainut keino, Venäjä ei voi hallita koko tuota maata, on, että siihen tulee sitten lopulta kuitenkin jonkinlainen neuvotteluratkaisu ja että Putin säilyttäisi kasvonsa. Me nähdemme sitten, miten siinä käy, mutta ihmisiä nyt sitten oli Espanja ja mikä se toinen maa olivat nyt sitten ruvenneet tutkimaan sitä, että mitä ihmisoikeusloukkauksia Venäjä on tehnyt. Tämä on sikäli mielenkiintoista, että Syyriassa Venäjä on tehnyt vaikka mitä ja kukaan ei ollut kauhean kiinnostunut tutkimaan sitä. Mutta nyt ehkä ollaan kiinnostuneita. Joka tapauksessa meidän Suomen asema on haastava, koska me ei olla Naton jäsen ja Ukraina, joka ei ole Naton jäsen, joutui tämmöisen aggression kohteeksi. Yhdysvaltain tiedustelupalvelu siis arvioi, että noin 2-4 000 sotilasta Venäjä olisi jo menettänyt. Ja kun laskette haavoittuneet, niin aikamoinen määrä sieltä on rivistä pois. Mahdollisesti jopa 40-50 000 sotilasta on kuollut ja siis haavoittunut niin, että ne eivät ainakaan ihan pysty taistelemaan. Ja sen takiahan nyt sitten Venäjä on värväämässä sieltä Syyriasta näitä karastuneita ihmisiä, jotka on oppineet tappamaan ihmisiä mahdollisimman tehokkaasti asutuskeskuksissa. Tällainen hirvittävä tilannehan siellä nytkin on. Ja meidän täytyy vain rukoilla, että se Ukrainan kansa kestää ja se presidentti myös. Nyt Venäjähän käy valtavaa kampanjaa sosiaalisessa mediassa ja näitä trollit selittää ja kauhea yritetään mustamaalata se Ukrainan presidentti ja tietysti kaikkea muuta. Sehän on semmoista propagandasodankäyntiä. Mutta se, että mihin me uskomme ja luotamme. Meillä on ihmisillä semmoinen kumma taipumus kuitenkin kaikkien kärsimysten keskellä uskoa siihen, että hyvyys voittaa. Me Jeesukseen uskomme, että Jumala puuttuu sillä tavalla peliin, että ei hän halua, että kaikki tämä pahuus jatkuisi loppumattomiin. Joka tapauksessa, mihinkä kukin uskoo, niin ihmisen perusajatus on se, että me toivomme ja uskomme, että hyvyys voittaa ja pahuus saa palkkansa. Ja se on vakava kysymys. Välillä tuntuu, että paha saa palkankorotuksen. Niin historiassa on käynyt, mutta tällaiset kulttijohtajat, niin kuin Putin, niin meillä ei ole mitään muuta historiallista kokemusta kuin, että joko he tappavat itsensä tai heidät joudutaan tappamaan. Silloin kun ihmisestä tulee tällainen kulttijohtaja ja hänellä on fanaattinen joukko seuraajia, niin hän voi tehdä ihan mitä vaan. Ja sen takia, kun meillä on vielä ydinaseetkin pelissä, niin on mielenkiintoista, että jopa Kiina on nyt vähän herännyt. Kiinahan ei ole tuominnut Venäjän toimenpidettä. Kiina ja tavallaan niin kuin vähän voi sanoa Hitler ja Stalin, Putin ja Kiinan johtaja löivät kättä päälle ja he sopivat tietyllä lailla etupiirijaosta. Siis Kiina tunnusti, että Venäjä on suvereeni ja sen alueet, sitä voi saada rivien välistä käsityksen, tarkkaa tekstiä meillä ei ole, että tämmöisen suur-Venäjän pyrkimyksen Kiina tavallaan tunnusti, ainakin tämän Ukrainan miehityksen. Ja sitten Putin tunnusti Kiinan suvereniteetin ja se ilmeisesti pitää sisällään tietysti Taiwanin. Niinhän Kiina puhuu Kiinan Taiwanista. No, tulevaisuus näyttää, mutta sen verran Kiina nyt poikkeus, että se käytti tuosta konfliktista sota-nimitystä. Ja Kiina sanoi, että se pyrkii estämään, että tuo sota ei laajenisi. Kiinalla on tietysti aivan toisenlaiset. Putin voi haaveilla suur-Venäjästä tai niin kuin siitä Dukitin kirjasta saa, Foundation of Geopolitics, että Venäjän tavoite olisi Euroopan suomettuminen. Eli että koko Eurooppa toimisi vähän niin kuin Kremlin ohjeiden mukaan.
Mutta Kiinan tavoite on koko maailman valta. Sitä Kiina ei peittele. 2030 kaikkien taloustieteilijän mukaan Kiinasta tulee maailman suurin talous. Yhdysvallat on korviaan myöten velkaa Kiinalle. Viime vuonnakin 400 miljardia dollaria oli tuo kauppataseen vaje Kiinalle Yhdysvalloilta. Eli käytännössä Kiina voi kohta ostaa koko maailman. Se ei ole helppoa, ei tarvitse vallottaa. Ja kiinalaiset tämmöiset vakoilusysteemit, te tiedätte, ja järjestelmät, nekin on levinneet ympäri maailmaa. Mutta me haluamme uskoa, niin kuin eräs Bonhoeffer kirjoitti sen laulu, että me uskomme hyvyyden voittoon. Ja siinä meillä jokaisella on oma tehtävänsä. Se hyvyys pitäisi alkaa varmaan meistä itsestämme. Meissä jokaisessa on niin hyviä kuin huonojakin puolia, niin kuin näissä johtajissakin. Tarkoitus olisi se, että ne meidän vahvuudet saisi vahvistua ja ne heikkoudet, niiden kimppuun itse käymisimme, ettei tarvitse toisten käydä. Ja silloin me voimme välttää ehkä eräänä päivänä, että näitä diktaattorejakaan maailmassa ainakaan tässä määrin ei olisi, kun heitä nyt on. Kiitoksia ja jatketaan tämän ohjelman tai tämän kanavan äärellä. Jos haluat, tykkäsit ja haluat tilata sen, kun tilaat, se ei maksa mitään. Ja jos haluat peukuttaa, niin peukuta. Ja me täällä siirrymme sitten varsinaiseen meidän asiaamme. Kiitos teille kaikille. Hei!